No niin. Oikee. Tai iltaa. Tässä on eilen pelattu ja tänään pelattu. Tätä pelattu läpi. Pelattiin eilenkin aamu 4 asti. Tossa testattiin hetken. Nyt testattiin Resident Evil 6. Ja sitten tätä testattiin. Kaksin pelillä Resident Evil 6 ja lähdetään pelaamaan tätä. Sen takia tässä ei ole hirveästi videoita tullu. Nyt mun on jalkakin huomattavasti parempi. Se on vähän turvoksissa vielä. Tossa on tommoset haavat vielä tonne tullu. Eli kun sitä kattoo, niin siinä on ton näköinen toi jalka. Tosta ja tommosta ja... Tässä ollaan syöty tämmösiä sipsejä. Ruissipsiä on syöty. Ja tämmösiä sipsejä. Nää on ihan 5/5. Sitten meillä oli tossa kaksi dippiä. Valkosipulidippi ja sitten toi chilidippi. Ja nyt mä syön itse tällaista salaattia tässä. Ja sitten mun on täällä salaatin joukossa on tällaista niin kuin tällaista riisi niin kuin riisikanaa kasvispataa tämmöistä tässä. Ja sitten meillä on juomana tämmöistä juomaa, erittäin loistava 5/5 ehdottomasti on juoma, porkkanaa ja hedelmistä tehty on 5/5. Tollasta ja sitten otin, itselle ostin Sveppesiä Landrixi 80 kanssa ja tämmöstä. Niin tässä sitten iltaan mennyt mukavasti, tuossa eilen pelattiin Dead Islandia, Ripperiä tonne 4 asti aamulla ja tällaista ja yöllä sato vettä ja tällaista. Ja kyllä se tästä mukavasti pelailten merkissä, niin ei oo videoa kerinyt tekeen tossa. Ja tossa VT:n kanssa olin puhelimessakin tänään ja tämmöstä. Ja kyllä se tästä pikkuhiljaa eteenpäin mennään tässä ja kohta aletaan pelaileen sitten testaileen L.I. Noire poliisipeliä, minkälainen poliisipeli oli ja tämmöstä, niin ei tässä sen kummempaa tässä, että tällaista mä rupeen jatkan safkaamista ja tällaista, niin ei muuta kuin hyvää ruokahalua ja tämmöstä, niin tässä se menee pikkuhiljaa niin ja menen perjantaina käymään lääkärissä jalasta, että mitä se tarkoittaa, kun ei mennyt eilen kenkään saada jalkaan, ei edes noi roksit mene jalkaan, eikä mitkään. Ja sitten mä heitin tohon hetkeksi tän ton taulun tohon, heitin hetkeksi ja tällaista, niin kyllä se tästä pikkuhiljaa eteenpäin. Ei muuta kuin me jatketaan pelailuja kohta ja ei muuta kuin näihin, kun ja vastailen fanipuhelimeen kuin kerkien. Ja tollaista. Ei muuta kuin näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä. Tähän tällaista pelailuja täällä, että videoita pukkaa, kun kerkiä tekee näihin kuviin ja tunnelmiin täältä. Tähän. Ai niin, sitä mä voin sanoa, että jalka tarvitsee lepoa ja lepoa ja lepoa. Huomasin, että yön aikana oli turvotus laskenut mukavasti. Ja roksit mahtui jalkaan, että pääsi kauppaan tänään. Näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.